Ei ole ainakin menohaluja. Sieltä tuli Likonen. Valitettavasti pujottelista. Ja Pyl tuli, eli ilmeisesti siellä ei kaikkien ketteränä menty, mutta tuli se suoritettua rata niin sanotusti väärässä järjestyksessä. Eli ei saatu tuota keppirivistöä valmiiksi ja koira meni suorittamaan ohjausta tuon koiran sitten seuraavalle yhtään. Nyt ohjaajalla vetää treeninä tämän lopun täysillä läpi. Vauhtia ainakin riittää koiralla, että tästäkin parista varmaan kuullaan vielä. Loistava keinusuoritus ja näin on pari maalissa. Ja seuraavana lähtövuoro. 181 Otto. Sieltä Freija hyppäsi varmaan väärään suuntaan hypyyn ja hylästi. Häsistä tulee mutta lujaa haukkuen mennään. Sieltä Freija hyppäsi kesken kaiken puolilta pois. Vanhaa kauhistuttiin, mutta aika ramapää kuitenkin kun meni tuon. Seuraavana raali 170. Onko Kelli siellä valmiuksissa 178 näkyykö? Elikkä valmistautuu lähtöön sitten tämän jälkeen 180. Ja Freija on mukavasti tähän nollaan. Siellä on vähän vaikeuksia, mutta päästiinkin Pälkähästä. Edelleen on puhdas rata. Ja katsotaan tuossa, kun päästään putkeen ja kääntyy muuriin, että minkälaiseen tulokseen saadaan kello pysähtymään. Nyt on tiukkaa 0 ja 0 tulos. Hieno homma, 38,66. Elikkä toiselle sijalle 0 tulokselle.